on Emika. Mä oon semmonen normi 13-vuotias tyttö, joka tykkää ruuasta, luonnosta, tanssimisesta ja kavereitten kanssa olemisesta. Antti on mun serkku, mut enemmänkin se on kuin isoveli. Mä asun kaupungissa, mut lomilla mä menen Saimaalle. Kun on ihan hiljaa ja kattelee ympärilleen, niin luonnossa voi nähdä kaikenlaista. Luonto on täynnä ihmeellisiä asioita, eikä luonnossa ole koskaan tylsää.